Lapsena elämä on täynnä uusia asioita. Jokaisen nurkan takana odottaa uusi seikkailu. Unelmilla ei ole rajoja ja maailma odottaa avoimena. Aikuisena elämämme täyttyy rutiineista. Heräämme aamulla, menemme töihin ja teemme työmme tunnollisesti. Päivät muistuttavat toisiaan ja elämästä tulee tasaisempaa. Ja vaikka kaikki olisikin hyvin, jotenkin omat unelmamme usein unohtuvat arjen rutiinien keskellä. Mitä jos saisimme mahdollisuuden toteuttaa unelmamme? Mitä jos uskoisimme itseemme? Tekisimme kaikkemme ja yrittäisimme? Mitä jos tekisimme päätöksen jo tänään? Me tuemme suomalaisia yrityksiä ja yrittäjiä tekemällä rahoituksen helpoksi ja joustavaksi. Ikano Bank Leasing.